Pyöräytä olkapäät taakse, tuo kädet rennosti eteen, älä nosta olkapäitä ylös. Käsien ei tarvi olla pikkusuorana, vaan tämmöinen löyhä suorahko asento. Ajattele, että sulla on taas se tukivyö siellä alavatsan kohdalla, pikkasen imaset napaa sisään. Vedä kyynärpäitä taakse. Eli tämä on tämä ilman välineitä tehtävä liike. Keskity tässä liikkeessä enemmän siihen kyynärpäiden taakse vetoon, jolloin aina kun vedät kyynärpäät taakse, niin lapaluita yhteen. Nyt jos sulla olisi kuminauha, niin pistä se sinne yläselän taakse, kyynärpäiden alle, suoraksi ja eteen. Kuminauhan kanssa keskity enemmän siihen suoristamiseen. Haa kuminauhalle sellainen tiukkuus, että tässä kohtaa se ei pääse valahtamaan alas, eli se ei ole löysä ainakaan. Se voi olla vähän jännitetty, jos haluat. Ja tässä sä jännität eteenpäin. Eli sä voit tässäkin kohtaa ajatella lapaluita taakse, mutta enemmän keskityt siihen eteenpäin työntöön ja niin, ettei korvat nouse. Anteeksi, olkapäät nouse korviin. Korvilla ei ole väliä, korvat voit nostaa. Tai sitten, jos haluat käyttää painoja, niin rento ote, nämä 2 kiloa on jo aika painavat. Rento ote ja voit tuoda kyynärpäitä vähän alemmas, ei tarvii välttämättä pitää näin. Voit kokeilla ensin suoraksi taakse tai sitten kyynärpäät vähän alempana suoraksi ja lapaluut yhteen. Pikkasen erityyppisempi liike ja taas tuntuu ihan eri tavalla. Teet sitten painojen kanssa, kuminahan kanssa tai ilman. Ja tosiaan ilman välineitä tehtävä liike oli vaan veto taakse, lapaluita yhteen. Veto taakse, lapaluita yhteen. Ja vielä viimeisen kerran, hyvä, päästä kädet ja pyöräyttele olkapäitä.